No, onnistunut tapahtuma on hyvin valmisteltu niin puitteiltaan kuin sisällöltäänkin. Eli teemat ja puhujat on mietitty niin, että ne todella niin kuin uppoaa juuri siihen yleisöön, joka siellä on paikalla. Ja tämä valmistelun merkitys, mä koen sen myös itse omassa työssäni hirveän tärkeäksi. Eli jos mä menen juontamaan jotain tilaisuutta tai moderoimaan jotain paneelikeskustelua, niin mä haluan tehdä kotiläksyt hyvin. Eli mä käytän paljon aikaa siihen, että mä perehdyn siihen aiheeseen. Ja mä koen sen myös sillä tavalla, että se on mulle itselleni, kaikki on niin kuin mulle kotiin päin. Eli mä saan tavallaan perehtyä ihan sellaisiinkin aiheisiin, joista mulla ei ole ennalta kauheasti mitään tietoa. Vaikkapa nyt tuulivoimaan tai EU-talouspolitiikkaan esimerkiksi. Eli mä saan ottaa selkoa sellaisista asioista syvällisesti, mistä mulla ei välttämättä ennalta ole hirveästi tietoa. Et se on hirvittävän niin kuin antoisaa mulle itsellenikin.